näkyy täällä. No niin, tossa. Tästä sää. Yksi. Kaksi. Onks nää kaksi oikein? Miten ne sulle tulee? Niin. Tämä on aika huomattomasti. Mä haisen niin pahalle, että ei hirveän katsotkaan. Näistä etiä. No muuten auki tuo alaluukun remmit, mutta näiden sinä pysy. Nää on kyllä vähän liukkaa. Vaikka on sievin kengät. Siinä on tuommoista limaa noissa puiden pinnalla. Ollaan liukasta, joo, noin. Joo, on niin kuin jäätä. Ei auta sievinkenkään.